Oi, ei. Oi. Teitä kamera oli tuolla. En tiedä, mihin se on joutunut. Kotona ei ole näkynyt moneen päivään. No tosi minä uhkasin vaihtaa lukot ovi, mutta ei se ole ennen sitä pidätellyt. No ettei olisi Uunalle sattunut mitään. No jos ei se kohta ilmestynyt, niin kai minun on ilmoitettava poliisille. Satainen veto, että ainakin 3 kuppia kaatuu. Kiinni. Joo, upsista. Ensimmäinen. Eikä täällä lopultakin voisi saada kunnon kahvia. Minun vatsani ei tätä litkua kestä. Tuo kaveri se marisee aina. Se on eläkkeellä oleva Hesarin kriitikko. Satainen veto, että moittii kohta pullaakin. Kiinni. Ja kuka sanoo tätä mautonta mössöä pullaksi? Eihän tätä syö pulutkaan. Toinen. Anteeksi vaan. Kolmas. Kiitos, ole hyvä. Mä olen varma, että täällä on yksi käppänä liikaa. Ruoka on alkanut mennä entistä enemmän, vaikka minä saisin jääkaapin rosvokin. Sanoa, että osaavat tehdä hyvää ruokaa, tämä usko. Vaikka hyvää oli kyllä tota linnassakin, ettei vaan sama kokki, mikä Eeva silloin sinne palakkas. No en kyllä kehuisi. Köydefile on aivan liian kypsä. Ja valkosipuliperunat turha lövöisiä. Kyllä minusta maku näistä ruista nykyään on melkein kokonaan kadonnut. Niinkö? Joo, se on. Missä tämä veto, että on johtaja tarvitaan niitä kohta torpii? 500. 500. Kullenberg. Te hävytön ukkeli. Tällaista tirkistelyä minä en tässä talossa siedä. Teillä on 5 minuuttia aikaa pakata tavaranne ja häipyä tästä hoitolaitoksesta. Ai. No, pisi on pisistä. Mutta ei nyt pitää kiirettä sen pakkaamisen kanssa, minä hoitan homma. No, vanhan ystävyyden nimissä ehdottaisin solvittavaksi välirauhaa. Niin me emme tietääkseni ole ystäviä, enkä minä edes vanha. Uskoisin sentään edustavani huomattavasti nuorempaa ikäpolvea kuin te. Ja mitäs ikäpolvea se tämä johtaja tässä niin kuin ajatteli edustaa? Mitä? Mitä tuolla tarkoittaa? Minä olen siis, no, 50, tarvittaessa jopa allekin. Niin nuori, ja muisti pätkii noin pahasti. Kuinka niin pätkii? No johtaja tarkoittaa muistella vaan. Sanoo voi johtaa tälle mitään, että näpy. No se ote näyttää aika hyvältä, mutta heilutetaan niinku edestakas, kun vitellaan, että pallo tulee sieltä, pomppu tulee. Ja sitten vaihtetaan toiseen käteen. No, täytyy sanoa, että teillä on persoonallinen tapa opettaa. Ja perusteellinen. No näin juu. Minä olen nimittäin huomannut, että jos ei yhteensä käytä läpi tämmöistä Tenniksen perustermistöä, niin siitä on hyvin vaikea edetä näin niinku opetusmielessä. Elikkä jos ei siis oppilas ymmärrä, mitä opettaja tarkoittaa tämmöisillä Tenniksen aivan arkipäivään kuuluvilla termeillä, kuten viipautus, rysty, syöttö, verholle, nousu, verholta, lasku, volttaus, näpy. Tekö se tosiaan olette paus? Sama champion. Ihan vaan pikkusen painavampaa sarjaa siirtyneenä. No, nyt kun me kerta olemme ystäviä ja hieman vanhojakin sellaisia, niin mitä te ehdotatte? Kiinni veti. Ei tarvitse sitä kapsekkeä turhaa pakata, mitä hoisin homman. No mitä se pojat täällä rahakassa pelaa? Löin juuri vuoristoneuvoksen kanssa satasesta vetoa, että se väpy voittaa pääpotin siinä muisteluun. Oho! No jos sopii, niin minä löysin 1 000 000 mummamarkkaa siitä samasta asiasta, että se poika vie koko potin. Onhan se iso raha. On. Mutta onhan se vävykin kyllä sen verran surkia, että kiinni veti. Aina kun appiukko tekee jotakin Uunolla, niin aina menee 1 000 000. Niin, toisaalta.